tässä on nytten niin tää pultit, jotta vasta se puu niinku tuossa sahatessa lepää ja sit se häntä aina, niin se voi niinku kädellä tästä painattaa tätä vasten tavallaan. Toi nyt on semmonen vähän semmonen viritys, mutta pitää katsoa, että jos sen tekisi sitten sellainen, että muuttaisi vähän tota syöttöpöytää. Mutta tollakin periaatteessa pystyy tekemään ihan hyvin. Laitetaan tuohon vielä tuohon halkomakoneeseen loput osat paikalle ja sitten jossain vaiheessa olisi tulossa varmaan automaattisyötöstä ja kuljettimesta niin jonkinnäköistä projektia. Niin muuten ei tos mitään, ihan sellainen, että mitä tos nyt nurkis pyörii jäterautaa ja noin, niin niistä osista kun on läjätty, niin toimii ihan yllättävänkin hyvin, saa klapit tehtyä sen kanssa. No niin, minulla on nyt tuossa vähän tuommoista oksasempaa puuta. Tuo on joku, tuo 23 senttiä taitaa olla tuolta paksummasta päästä. Katsotaan miten tuo mukeltaa tuossa, kun on tuommoisia isoja pahkoja, vähän pitkäksi jäänyt nuo oksat.
aika isoja nuo oksat tossa. Joo, kyllähän se nyt alkaa hymyilyttää. Joo, se tuo syöttöpöytä ja näin, niin minä vähän ajattelin, että lähteekö se pyörimään tuossa tai vääntymään, kääntymään. Kun siinä kun oli ne pultit, ne oli kahdessa pisteessä, niin siinä jos on oksa tai joku, niin se on aina tukevasti kiinni, että se oli sellainen hyvä. Ja tämä nyt kun on tasainen, niin että jos siihen jää vaikka yksi oksa kantamaan sitä, mutta ei, se toimii kyllä älyttömän hyvin. Se mitä me vielä tähän teen, niin tulee tuo stoppari tonne terälle, suoja varmasti pitää rakentaa. Ja sitten mikäs meillä oli vielä, joo, tuo syöttö, puusyöttö, niin varmaan tästä kyleestä laitan taakin, mikä tulee tähän. Ja siinä on piikki sitten ottavasti siihen puukylkeen. Ja sitten se on niinku jousikuormitettu puuta vasten, että se aina halkastessaan niin vetää sen puun tonne sahalle ja sitten se luontaisesti vapautuu sit siitä, kun se palaa sitten tuo sylinteri. Ja sitten jos siinä on kahva, niin sillä voi sitten painattaa sen puun tuohon paikalle. Ei tarvii käsin ja pitää pihkaisesta puusta kiinni. Mutta kiitos kun katsoit videon ja palataan seuraavilla videoilla asiaa. Siellä on varmaankin sitä puusyöttöä ja kuljetinta ja muuta tällaista varmaan tulossa. Mutta ei mitään, morjes.